sektoreja. Trulla jo 1.57 ensimmäisen kierroksen kuivankelirenkailla, kun Buttona 1.27. Alonso sitten varikolla ja kuivan kelirenkaat Fernando Alonsolle alle 6,4 sekuntia, kun ero Jenson Buttoniin se ei ollut juuri mitään enää, kun sinne on myöskin De La Rosa on tulossa sitten hetken kuluttua sisään. Siinä meni Jenson Button ohi ja nyt sitten nähdään, kuinka paljon Alonso jää Buttonille. Button on kuitenkin tällä hetkellä kilpailu kärjessä ja ei se kovin häppöinen se pito ole, kuten näkyy, kun ollaan siellä märällä linjalla. Alonso luistelee vähän samaan tapaan kuin Scott Speed heti tuolta varikolta tullessa. Se on vähän vaikea tuo linja, kun siinä ei heti ole sitä kuivaa linjaa. Sieltä joutuu tulemaan sen märän alueen yli. Niin siinä on hallitseva mestarikin vaikeuksissa, kun De La Rosa varikolla ja kuivan kelin pyörät myöskin hänellä alle. Katsotaan, miten sujuu Pedro De La Rosan paluu tuolta varikolta. Kokemattomuutta on spinnaa tuohon ekan mutkaan. Katsotaan, käykö tämä Mika Salon varsin kyyninen ennuste, pitääkö se paikkansa, käykö se toteen. Keltainen lippu on ylhäällä. Mistähän syystä? Tässä nähdään tuo Alonso varikolle. Se on Fernando Alonso, joka joutuu keskeyttämään tämän kilpailun. Fernando Alonso, kisa jää kesken ja näin siitä kuitenkin tulee Mihail Schumacherille. Kuivankeli pyörällä käsistä lähtee vaan, ei voi mitään. Se lähtee lapasesta ja se päättyy siihen. Fernando Alonson kauden ensimmäinen keskeytys on tosiasia 19 kierrosta ennen maalia. Näin ollen Mihail Schumacherille tämä homma on kuitenkin MM-taistelussa kääntymässä ja siinä se näkyy, kuinka pitkälle tuonne turva-alueelle se auto lipuu, kun se lähtee kuivankelin pyörillä hanskasta. Oho! Olipa melkoinen käänne tähän hommaan. Ja tässä nähdään Fernando Alonso luistelut jo varikolle tullessa. Kuivankelin pyörä talle ja se kostautuu. Se kostautuu, kun Jenson Button on tällä hetkellä ajamassa kohti uransa ensimmäistä voittoa Formula 1. Ja Baro ottaa todennäköisesti kaksoisvoiton. Riippuu aivan täysin barikellon ajamisessa nyt, mutta